punaisia. Mitä sinulle kuuluu? Onko kahvissa kanelia? Mitä sinulle kuuluu? Onko keittiön seinällä Bonnie ja Clyde? Mitä sinulle kuuluu? Pakon järjensä juoksemaan sait. Mitä sinulle rakastin sua nyt ja aina. Mitä sinulle kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? Vielä valvot aamuja vakavana. Mitä sinulle kuuluu? Saitko linnun poikasenkin? Mitä sinulta rakastin sua nyt ja aina. Viikot vuosiksi muuttuu, sinut muistan. Kun rakastin sua nyt ja aina. Mitä sinulle kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? Mitä sinulle? Sinulle kuuluu. Mitä sinulle kuuluu?